Jaha, tässä on tää pumppuosa. Tää on klassik 3-mitoinen malli, tää on vähän uudempi. Tässä ei kaasuvipua ollenkaan. Tää on joku tämmönen. Tuota kukaan oli päivittynyt mennä, kun tosta kun lähtee tuossa puumajan takaa toi pieni joku polku. Joo. Se heti kääntyy vasemmalle. Siellä on joku ajanut mönkijällä. Ne. Ja siellä vähän matkapäätä tulee semmonen syvä olja, ei siellä kukaan yli joku. Mä oon joo, se pääsee sen näytin. Pääsee sen näytin. Mä en oo varma pääseekö tällä kesällä. Silloin se oli jäässä. Joo, ja tässä on tää kuuluisa vipu, mistä puuttuu ne hommat ja säätyy sitten ihan tollain noin. Ja siis periaatteessa tämähän sitten säätelee tuolla sellainen systeemi, tää ilmapainolla säätää. Joo, joo. Sitten säätää kaasua. Joo. Sen verran on tutkinut asiaa. Kyllä, pitää paikkansa, joo. Vähän kone. Onko siinä vähän joo? Joo. Oliko siinä paha metelinen kone? Niin oliko siinä? Niin. Älä sitä kameraa nuolet perkele. Niin. Istu siihen vaan. Niin. Pitää aina metelöidä. Niin. Hyvä. Hyvä. Tässä kyllä ei päästä ketään tänne mökyliin. Siitä ois kyse. No joo. Suomen leikkuri. No ei kaikki, mikä pärisee.